Moi taas! Mä fyönäsin tänään hiukset, kun jotenkin pitkästä aikaa tuntui siltä, että vois koittaa. Kyllä ne vähän jäi tämmöiseksi lainehtivaksi, mutta ei voi mitään, koska mulle saapui tänään tällainen paketti. Tää on sellaiselta firmalta kuin Insieux. Niin kuin näkyy, mä en ole vielä avannut tätä. Ja niin näette tavallaan mun sitten ensireaktion, että mitä mä näistä tykkään ja muuta. Elikkä mä tosiaan sain nämä tuotteet, mutta silti mä niin lupaan, että mä kerron mun rehellisen mielipiteen näistä. Tässä paketissa lukee, että Insieux tarkoittaa niin kuin englanniksi inland, eli on se sitten sisämaa yhdellä pohjoismaisella kielellä. Se, niin kuin, it refers to inland water, eli sisämaan veteen. Ja varmaan niin kuin tässä on, että sen takia, koska pohjoismaiset järvet ovat kauniita. Ehkä mä vaan luen tän englanniksi tämän lopun. Insieux bags within your handbag represent and characterize the peaceful inland water. We aim to bring these smooth ripples to your everyday life with Insieux bag-in bag and accessories. Eli mun käsityksen mukaan täällä pitäisi olla jonkinlaisia sellaisia pieniä laukkuja, joiden sisällä on niin kuin jotain tämmöisiä erilaisia taskuja, minkä avulla voisit järjestellä niin kuin vaikka laukun sisällön. Tämä on mun käsitys, mutta katsotaan mitä siellä on. No, ensinnäkin täällä on tällainen joku lappu. Eli tosiaan näitä voi tilata insio.com sellaisesta osoitteesta. Oi, ihana värinen. Väristä en etukäteen tiennyt. Tää on tällainen keltainen. En tiedä, en ole yhtään miettinyt, jos olisin itse sieltä sivulta valinnut, että minkä värin olisin ottanut. Mutta tää keltainen on ihan ok. Elikkä se on tämän näköinen. Tossa lukee tommosella vähän niin kuin nahkasen näköisellä se Insieux. Täällä on takana tämmönen niin kuin tämmöisellä nepparilla oleva aika tämmönen iso tasku. Tässä on tämmöiset niinku lenkit. Näissä sivuissa ei ole lenkkejä ilmeisesti, vaikka vähän näyttääkin siltä. Sitten tässä yhdessä taskussa on tällainen, mihin voi varmaan laittaa vaikka avaimen. Siinäkin on lukee toi Insieux. Se on siis tässä taskussa. Sitten siinä on keskimmäinen tasku, joka on vähän isompi kuin nämä reunimaiset. Tässä toisessa reunimmaisessa ei ole mitään. Ja sitten kun tän avaa, niin tän saa niinku aika leveäksi. Tää on itse asiassa varmaan tosi hyvä koko just mun tämänhetkiselle laukulle. Mutta tätä saa myöskin näköjään vähän pienennettyä, että jollei tarvii näin leveätä, niin täällä on myös tämmöiset nepparit, millä saa niinku vähän sitä kavennettua. Täällä on kans tämmönen joku avainlenkki sisällä. Se on ihan kiinni tässä. Kun tää etupuolella oleva, niin se ei ole niinku, se ei ole ihan niinku kiinni, vaan sen saa irti tarvittaessa. Tai itse asiassa periaatteessa tää periaatteessa tää lenkki on, mutta tän saa niinku tälleen ihan irti.
Sitten täällä niinku reunassa on tällainen kuminauhallinen tasku. Ja sinne saa varmaan vaikka vesipullon. Sitten molemmilla reunoilla on myös tämmöiset niin kuin lokerot, 3 lokeroa molemmin puolin ja toisella puolella on vielä vetoketju. Mä voisin miettiä tossa vähän aikaa, että miten mä laittaisin, tai mitä mä laittaisin mihinkin ja katsoa, että sopiiko tää mun tämänhetkiseen laukkuun sisälle. Niin mä palaan kohta ja näytän teille. Tällä hetkellä mä käytän tätä laukkua. Ja tietty se nyt vähän niin kuin näkyy tälleen tuolta, kun tää on tämän verran pieni, mutta se meni kyllä tosi hyvin tonne sisälle. Ja tää on ihan kyllä kiva tapa niin kuin just järjestellä tavarat, mutta ehkä just tää laukku voisi olla vähän isompi, että se ei niin kuin heti näkyisi tolleen, kun nyt tässä on tämmöiset magneettinapit tässä laukussa, niin ne ei nyt todellakaan mene kiinni. Mutta mä voisin näyttää, mä otan tän nyt täältä pois ja mä näytän miten mä tän järjestelin. Eli täällä on nyt kaikki mun tavarat. Oikeastaan mä kannan niin näitä kaikkia ihan päivittäin mukana minne ikinä mä menen. Eli tässä mun keskitaskussa on nyt mun puhelin. Se meni tosi kivasti siihen. Mulla on toi vissiin 4,7 tuumainen puhelin. Sitten tänne mä pistin totta kai mun avaimet. Ne saa kivasti täältä ylös, kun jättää tän tälleen. Ja laittaa tähän niin kuin, tähän hakaseen ne kiinni, niin ne saa helposti irti. Siinä on mun kotiavaimet ja auton avaimet. Ne saa tosiaan tästä ihan näin irti kivasti. Nopeasti. Mä en laittanut tähän mitään, koska mulla ei oikein ollut mitään sopivaa. Mutta täällä takana mulla on mun silmälasikotelo. Sitten kun mä avaan tän vetoketjun, niin täällä on täällä puolella, missä ei ole pientä taskua, missä on vetoketju, niin täällä yhdessä on tällainen pieni monitoimityökalu, missä on esim. Sakset, jos vaikka kynsi katkee tai jotain, niin voisit korjata. Siellä on myös kynsiviila. Sitten tässä yhdessä taskussa on mun puhelimen laturi. Sitten tähän 3. taskuun mä en laittanut mitään, enkä myöskään toiselle puolelle, kun mulla ei oikein mitään sopivaa ollut. Yhteen päätytaskuun mä pistin yhden muovikassin, koska mulla on aina muovikassi, että jos mä menen kauppaan, mä en yleensä muista ottaa kotoa sitä, jos sitä ei ole mulla valmiina. Niin mulla on 1 muovikassi. Sitten mulla on mun kalenteri. Ja sitten mulla on tällainen 1 pussi, missä on niinku kaikki vähän meikkejä, hygieniatarvikkeita ja sellaista, että mitä mä saatan tarvita. Et mä niinku kannan niitä mukana ihan varmuuden vuoksi. Sitten tässä yhdessä vetoketjutaskussa mulla on vielä silmätippoja ja huulirasva. Koska mulla on välillä tosi kuivat silmät, varsinkin töissä, niin mä välillä tarviin noita silmätippoja. Mut siinä oli kaikki tavarat, mitä mulla nyt täällä on. Et yksi mikä... että jos tämän pienen pussukan kuitenkin jakaisi näihin lokeroihin, niin mun lompakko mahtuisi tänne. Ja sitten olisi niinku kaikki tavarat täällä. Mutta tällä järjestelyllä nyt mun lompakko ei tänne mahdu. Mutta sitten tässä mun laukussahan on nämä nää taskut vetoketjulliset, niin mun lompakko menee sinne. Että se on ihan ok. Ja lopuksi, mitä mä nyt sit sanoisin, niin mun tosi kätevä tapa järjestellä oma laukku. Ja aina löytää sun niinku, tavaran, mitä sä haet, koska välillä oikeasti kun on sellaisia laukkuja, missä ei ole melkein mitään taskuja. Et mullakin on ihan sellaisia, missä ei oikeasti ole yhtäkään taskua. Tää olisi siihen ihan tosi kätevä.
Ja mä oon varma, että näitä löytyy jokaisen pitämässä värissä. Että en tiedä, olisinko itse ihan heti ensimmäisenä keltaista valinnut, mutta silti tykkään tästä. Tosiaan näitä löytyy sieltä insio.comista. Jos haluat käydä tilaamassa itsellesi oman, niin sieltä vaan. Ja itse asiassa mä sain myöskin semmosen koodin teille. Itse asiassa katsotaan, onko näitä pienempiä kokoikin. Joo, eli kyllä täältä löytyy pienempiäkin kokoja. Tää taitaa olla se isompi. Ja sitten on ihan tommosia pieniä nahkasen näköisiä. Ja sitten on semmonen keskiväliltä vähän erimuotoinen. Tollanen. Sellaisia kans löytyy pienempiä. Myöskin Insioilla halusi antaa teille alennuskoodin, joten mä kirjoitan sen tonne alas, että menee varmasti oikein. Eli tosiaan insio.com ja käyttäkää ihmeessä sitä alennuskoodia. Ainakin mulle tää tulee tarpeeseen ihan oikeasti, että kyllä aion käyttää tätä. Ehkä just se, että löytää niinku tavarat nopeasti ja myöskin pystyy ehkä nyt useammin vaihtaa laukkuu, kun siirtää vaan tän niinku laukusta toiseen. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. En tiedä, ootko aikaisemmin kuullut näistä. Mä en oo, mut mun mielestä tosi kiva ja hyödyllinen keksintö. Et mulla ainakin varmasti tulee tolle käyttöä. Ja tykätkää tästä videosta ja jättäkää alle kommenttia, jos omistatte jo Insion tommosen niin kuin organisointilaukun. Ja mitä mieltä te ootte? Ei kun ensi kertaan. Moikka!